Me ollaan oltu rakentamassa digitaalista turvaverkkoa tässä nyt ruokajonosta osallisuuteen hankkeeseen Sininauhaliitolla parin vuoden ajan. Ja tämmöinen hirveän fiksu nainen kuin Francesca Bria Barcelonasta, joka on digitutkimuksen tohtorisnaisia ja Barcelonan teknologian ja digitaalisten innovaatioiden kehittämispäällikkö, on todennut, että digitaalisen vallankumouksen täytyy palvella aidosti monia, ei vain harvoja. Risto Kaikkonen sanoi tämmöisessä hyvinvointipamfletissaan muutama vuosi sitten hyvin osuvasti, että näistä digitaalisista ratkaisuista ja sovelluksista aika iso osa näyttää siltä, että hyväosaiset suunnittelevat toiselle hyväosaiselle palveluita. Mua naurattaa kommentoinnissa toi näyttää hieman siltä. Jos mä kehtaan olla agitaattori, niin mä sanon, että se itse asiassa näyttää aika paljonkin siltä. Sitten toi äskeinen Seppo ilmoittaa mulle, että mä en koske tuohon laitteeseen, vie se pois. Seppo kokee olevansa digikyykytetty ja Seppo on mun asiakas. Miksi meidän pitää puhua ihan jokaisen digitaidoista? No sen takia, että ne on uusia kansalaistaitoja. Meillä on valtiovalta tehnyt hienoja päätöksiä siitä, kuinka meidän tulee digitalisoida palvelut, kuinka erilaiset sähköiset palvelut tulevat olemaan tätä päivää. Kaikkien kansalaisten on osallistuttava niihin ja asioitava niissä. Meidän viihde kulutetaan tällä hetkellä suurimmalta osalta älylaitteista. On kysymyksessä tietokone, älytelevisio, kännykkä, puhelin. Kuuntelen mä kirjaa, katon mä leffaa, Emmerdalet, kuule kaikki, ne löytyy koneelta. Vapaa-aika on muuttunut. Kun mä mietin, että nyt mä oon halunnut harrastaa 2 vuotta zumbaa ja mä mietin, että missä hitsissä mä pääsen zumbaamaan, niin en mä mene katsoa sinne mun lähiyhteisökeskuksen ilmoitustaululle sieltä lappua, että ooo, täällä olisi torstaina zumbaa. Ei. Mä pistän Googleen zumba Itä-Helsinki ja tadaa, mä löydän sen mun zumbaryhmän siinä vaiheessa. Lisäksi me matkustetaan julkisilla liikennevälineillä. Meillä on vähentynyt ihan hirveästi asiakaspalvelu junista, raitiovaunuista, busseista. Moni ostaa älypuhelimella sen lippunsa. Ja kun sä Keravalta keskellä yötä alat hipsimään kotiin ja mietit, että tästä nyt kotiin lähtisin ja voi että täällä on nyt se ainoa mahdollinen lippuautomaatti epäkunnossa, niin sä otat sen puhelimen. Jos sulla ei ole sitä puhelinta, jos sulla ei ole sitä puheaikaa tai sulla ei ole sitä verkkoa, ei sit puhelimesta ole mitään hyötyä, et sä saa sitä sun lippua sieltä. No, kasassa on isoja ja ammattilaisia. Meidän viestintä, vuorovaikutus ja työ on muuttunut sähköiseksi. Vaikka me tehtäisiin kuin paljon asiakastyötä, meillä on hienot asiakastyöjärjestelmät. Me kommunikoidaan kavereiden kanssa siellä sähköpostilla tai Slackerissa tai laitetaan kuule Trellon taululle, että mitä pitäisi tehdä. Koko yhteiskunta on muuttunut ja se koskettaa meitä kaikkia. Meillä on siis ESR-hanke, toimintalinja 5 Sokralla. Ruokajonosta osallisuuteen, ja kun tämä hanke alkoi, niin me otettiin kokonaisotos meidän ruoka-avun äärellä käyviltä asiakkailta. Eli noin 600 asiakasta haastateltiin, ja kaikilta kysyttiin tiettyjä kysymyksiä, ja minuahan eritoten kiinnosti tämä digitalisaatio näissä. Ja yksi kuudesosa näistä meidän asiakkaista ilmoitti, että he tarvitsevat apua tietokoneen ja älylaitteiden ja netin käytössä. Mä väitän, että tuo luku on suurempi, koska aika moni heistä ilmoitti myös, että he tarvitsevat sosiaali- ja terveysalan palveluohjausta, he tarvitsevat velkaneuvontaa, vertaistukea ja vapaa-ajan sisältöä. Jos heillä olisi ollut se käsitys, että nämä kaikki asiat voitaisiin toteuttaa myös tietotekniikan avulla, niin mä uskoisin, että tuo luku olisi suurempi. Ja koska olen tämmöinen, niin kun haluan parantaa maailman digitalisaation avulla, niin rupesin miettimään, että mitä mä teen. Millä mä saan nämä kaikki asiakkaat tähän digikelkkaan mukaan. Asiakkaat, jotka on siis päihdeongelmaisia, mielenterveyshaasteita ja asunnottomuustaustaisia. Ja totesin, että vaikka mä olisin kuinka haka innostamaan ja vaikka mä kuinka kykenisin tähän, niin mä en pysty tekemään sitä yksin. Mun tarvii tehdä jotain muuta. Ja nopeasti kerron vaan sen verran, että vieraskodilla kun lähdin kokeilemaan tätä, niin me tehtiin pop-up-digineuvontaa, me tehtiin ihan ryhmiä, missä meillä oli teemoja. Valokuvienotto, Irmelitädin yhteystietojen etsintä. Meillä oli semmoinen tähtikartasto-ohjelma, me saatiin digikylleiltä vinkkiä, että kun lataa ohjelman ja sitten osoittaa sen taivaalle sen puhelimen näin ja kattelee, niin sä näet, että miten siellä kiertää
otavat ja isot karhut ja mitä näitä nyt on. Ja se oli itse asiassa hirveän iso hitti. Sitten oli yksilöohjauksia, eli asiakkaalla oli joku tietty tarve. Hän haluaa sähköpostin tai haluaa kannasta katsoa omat tietonsa ja muut. Ja näitä kolmea tapaa kokeiltiin. Ja tuloksia me saatiin. Esimerkkinä se, että jos mietitään tälleen vähän laajemmin, niin päihteiden käytössä tapahtui muutosta. Mun asiakas ilmoitti mulle, että enpä viittinyt riipasta niin hirveitä lärvejä eilen, koska toivoisin, että tänään katsottaisiin se sähköposti. Eli pieni asia, iso muutos. Flunssa kiusaa, pahoittelen. No sitten siihen Market-verkostoon, eli kun totesin, että en tee tätä yksin millään, niin rupesin etsiä verkostoa, mihin mä kuuluisin, ja mä en löytänyt sitä. Mä löysin ikäteknologiainstituuttia, mä löysin montaa erilaista verkostoa, johon liittyä, ja joka paikkaan mä menin huutamaan sitä samaa, mitä mä oon kälättänyt tänään. Entäs ne, kenellä ei ole varaa? Entäs ne, kenellä ei ole puhelinta? Entäs ne, kenellä on päihdeongelma? Entäs ne, jotka asuu keskuspuistossa teltassa? Missä puhutaan tästä? Vähävaraisista ikäihmisistä. Eli siellä on sellainen iso joukko ihmisiä, mitä ei tunnuttu mainittavan. Perustettiin Market-verkosto yhdessä Gritsin Hard Luck Cafeen kanssa, eli missä on rikostaustaisia vankilasta vapautuneita. Ja sitten ruvettiin miettimään, että miten tämä homma etenee. Me tarvitaan tähän luiden ympärille lihaa ja ruvettiin toimimaan. Anteeksi, kiitos. Market-verkosto perustettiin syyskuun lopulla. Me otettiin alusta asti asiakkaat mukaan sinne. Me kysyttiin, että puhutaanko me aivan hebreaa? Ymmärrättekö, mistä me puhutaan? Mitä te haluatte? Miten tämä etenee? Ja laajemmalle verkostolle päästiin aloittaa sitten tuosta loppuvuodesta 2018. Viime vuonna vedettiin ensimmäinen koko päivän seminaari, mikä oli aivan uskomaton. Siitä löytyy itse asiassa edelleenkin tallenteet sininauhaliitto.fi. Ja sitten sieltä, kuuluuko digi vain hyvä osaiselle, niin sieltä löytyy linkki, jos kiinnostaa katsoa. Ja tuon seminaarin jälkeen meidän jäsenistö, mikä on korrekti sana, possahti. Me saatiin mukaan Kelaa, me saatiin mukaan apua. Meillä oli jo erilaiset oppijat siellä. Me saatiin tosi monta erilaista tahoa mukaan yhdessä miettimään, että miten me voidaan edistää näiden marginaalissa elävien ihmisten digitaitoja. Meidän tehtävä on vaikuttaa, ja koska rakastan positiivista tämmöistä provokaatiota, niin meidän tehtävä on myös vaatia. Me saatetaan vähän tömistellä jalkaa ja kiukutella siitä, että miksi tätä asiaa ei ole mietitty, miksi sitä ei ole hoidettu. Mutta me kehitetään myös yhdessä. Eli jokainen voi tullessaan tuoda sinne verkostoon asian, jota pitää yhdessä miettiä. Me lähdetään ratkaisemaan se yhdessä. Miksi? No kuten aikaisemmin puhuttiin tuossa, niin ei älylaite ole tänään enää luksusta. Se on välttämättömyys. Aika harva meistä menee enää sinne Nordeaan, painaa nappia ja odottaa 2 tuntia, että olisiko sillä virkailijalla nyt millään aikaa. Ja tässähän se työpäivä menee, kun odottelee näitä pankkipalveluita. Ei. Me avataan kaikki se puhelin, me mennään nettipankkiin, me maksetaan lasku, se on hoidettu. Eli moni näistä palveluista, mitä me käytetään, niin ei ne ole luksuspalveluita, ne on arkipalveluita. Terveydenhoitoa, päivittäistä asiointia. Ja älypuhelimessa yhden napin takana sulla on kaikki. Siinä vaiheessa, kun meillä oli tämmöinen vaihe Suomessa, että meille tuli paljon kriisialueilta ihmisiä Suomeen, niin ruvettiin kritisoimaan, että näillä kavereilla on älylaitteet mukana, että mitä ihmettä, että sieltä ne tulee hädän keskeltä ja niillä on älypuhelimet. Mitä te tekisitte, jos teidän torppa syttyy tuleen ja nyt täytyy lähteä lujaa? Te otatte sen puhelimen mukaan. Siellä on sun vakuutustiedot, lastenkuvat, bussiliput, mitä kaikkea. Se puhelin on nykyään sun elinehto. Ja tuossa olikin juuri se, että virastothan täällä on nykyään kaikki sen älylaitteen takana. Yhteiskehittämisestä tosi nopeasti, eli Market-verkoston kanssa ollaan tultu siihen tulokseen, että me ollaan kliseisiä, mutta me kyetään paljon paremmin, kun meitä on iso porukka kasassa. Siellä kun minä hillun ja huudan, että nyt me tarvitaan asunnottomille älypuhelimet, niin ei kuule, tulos ei ole hirveän kattava. Me tarvitaan siihen porukkaa ympärille. Järjestetään tapahtumia, seminaareja, mielipidekirjoituksia,
Meiltä kysytään konsultaatioita, me käydään kylässä paikoissa puhumassa ja ihmettelemässä. Innokylään, menkää katsomaan, Market-verkosto on mallinnettu ja arvioitu. En kerkeä kertomaan tuota kaikkea, on niin paljon asiaa, mutta siis hyvin selkeästi tässä on tulevaisuus. Kaikille kuuluu saavutettava digi, kaikille kuuluu ne laitteet, kaikille kuuluu ne yhteydet. Ja joka tapauksessa se ihminen tulee aina ensin. Ne ei ole vain, me ei digitalisoida asioita, vaan kyse on siitä nimenomaan, että me tehdään sähköisiä palveluita. Me olemme rakentamassa palveluita, emme digitalisaatiota. Kiitos. Sieltä kaikki mahdolliset yhteystiedot joka vempeleessä. Paitsi TikTok, en tykkää laulaa. Kiitos. Kiitoksia, voit vetää vähän henkeä välillä. Mä tuossa jäin miettimään, että lähtökohtakysymys oli se, että kuuluuko digi vain hyväosaisille ja siinä on vaarassa jäädä porukkaa syrjään tästä kehityksestä, niin jos ajattelee, että tässä alkaa itse olla niin kuin oma pankkivirkailija, matkatoimistovirkailija ja vakuutusvirkailija ja poliisi ja kohta ehkä oma terveydenhoitaja ja mitä kaikkea niin kuin tämän digilaitteen käytön myötä, niin jos me saadaan nämä hyvin käyttöön nämä palvelut sitten myös näille porukoille, jotka on aika lailla syrjässä, niin voiko se oikeastaan voimaannuttaa sitten heitä? Kyllä, siis mä väitän ihan röyhkeästi ja ilman mitään muuta kuin vahvaa empiiriaa, että se, että ihminen pystyy ihan aidosti vaikuttamaan ympäristöönsä, hän pystyy olla osallinen omasta päätöksenteostaan, niin mikä sitten, jos se ei olisi se voimaannuttava asia? Sitä kannattaa tavoitella. Onko yleisössä tässä kohti kysymyksiä, kommentteja tästä puheenvuorosta? Tuolla reunassa on. Löytyy yksi ainakin. Päivi Rastas Lähi-Tapiolasta. Kysyisin, että saattu mennä ohi, että ehkä sanoitkin, mutta että mitä te olette saaneet aikaan tässä? Teillä on hieno porukka kasassa ja olisi kiva kuulla vähän niitä tuloksia. Market-verkostolla vai? Joo. Me ollaan esimerkiksi puututtu siihen, kun postereistantteja yritettiin iloisesti vääntää maksulliseksi, eli asunnottomille ihmisille ei olisi enää mahdollisuutta vastaanottaa omia postejaansa, niin Market-verkoston ollaan puututtu siihen. Eli jos mä mietin asiakasta, joka tarvitsee pankkipalvelut, jotain dokumentteja, ja jotta hän ne saa, niin hänen pitää ensin mennä sinne sossuun, että hän saa jotain, jotta hän saa henkkarit, jotta hän pääsee sinne pankkiin. Ja sitten tulee postissa tunnukset, niin jos hän joutuisi maksamaan siitä, että hän käy hakemaan ne tunnukset sieltä, niin se ei ole ok. Eli oltiin osana siinä nostamassa ääntä sen eteen, että postereistanttipalvelut täytyvät olla maksuttomia. Ollaan yhdessä ideoitu sitä, että minkälainen vahva sähköinen tunnistautuminen esimerkiksi sopisi meidän asiakkaille, jolla tavarat ei aina pysy matkassa mukana. Tähän mennessä me ollaan saatu lähinnä siitä hirveän hyvät naurut eikä mitään tulosta, mutta sitä ollaan pohdittu. Ja sitten ehkä suurimpana saavutuksena on se, että me lähdettiin rakentamaan tämmöistä unelmien digihanketta meidän koko verkoston voimin. Ja tässä uuden digihankkeen projektipäällikkönä niin tätä hanketta nyt sitten startataan. Eli verkosto on ollut mukana suunnittelemassa sitä. Hatusta vedettynä tällainen kanssa saat kyllä lisää niitä tuloksia, laita viestiä.